Nyt on tärkeä. Osta mulle. No niin, nyt tulee cha cha cha. Kuule kärjää, sä kutu lavalle. Kiitos Lohjo! Nähdään taas ensi vuonna. Kärjää tulee lavalle. Mitä cha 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 biisi? Se pitää se aina. Kärjää huijaa. Aivan hemmetin hieno yleisö. Kiitos, kiitos, kiitos!
Teitä mä haluan nähdä, mutta muuten kaikki muu. Ehdottomasti.